Moi! Tänään mä puhun yhdestä suomen kielen lausumisen erityispiirteestä, joka on niin automaattinen suomalaisille, että kun mä puhuin tästä mun äidille, niin se ei edes ymmärtänyt, mitä mä tarkoitin ennen kuin mä annoin pari esimerkkiä. Ja tää on valitettavasti asia, joka paljastaa nopeasti, että sä oot ulkomaalainen, joten jos sä haluat kuulostaa enemmän suomalaiselta, niin sun täytyy tietää tästä. Eli se, mistä mä puhun, on nimeltään loppukahdennus, kielitieteessä rajageminaatio. Ja tämä esimerkki, jonka mä annoin mun äitille, on miksi me sanotaan hernekeitto, kun se kirjoitetaan hernekeitto. Mutta lohikeitto on lohikeitto, eikä lohikeitto. Ja sä saatat nyt olla, että mitä ihmeen eroa näillä kahdella oli. Meidän viime kuun Finish Me-ryhmätapaamisessa mä pidin kuullun ymmärtämisharjoituksen, joka oli täynnä näitä, ja mun opiskelijat oli aika hukassa. On tosi vaikea erottaa tätä kahdennusta, jos sulla ei ole sitä sun omassa kielessä, ja Wikipedian mukaan tyyliin ainoat kielet, joilla on tää, on suomi ja italia. Mutta siis loppukahdennus tarkoittaa sitä, että vokaalipäätteistä sanaa seuraavan sanan tai liitteen konsonantti, mutta siis loppukahdennus tarkoittaa sitä, että vokaalipäätteistä sanaa seuraavan sanan tai liitteen alkukonsonantti kahdentuu. Tässä muutama esimerkki. Mä sanon ensin oikean tavan lausua ja sitten väärän tavan lausua. Eli me lausutaan tervetuloa, vaikka se kirjoitetaan tervetuloa. Me lausutaan mullekin, vaikka se kirjoitetaan mullekin. Paitsi, että tässä harmittavan moni suomalainen tekee sen virheen, että ne kirjoittaa tämän kahdella koolla. Me lausutaan koiransa kanssa, vaikka se lausutaan koiransa kanssa. Me lausutaan mä en asu Suomessa, vaikka se kirjoitetaan mä en asu Suomessa. Ja siihen, että milloin tätä loppukahdennusta tulee käyttää, on paljon sääntöjä, joita suomalaiset ei ole koskaan oppinut. Me vaan osataan nämä automaattisesti. Mutta kun mä aloin miettiä näitä tapauksia, joissa tätä käytetään, mä huomasin, että aika monessa tapauksessa kyseessä on yhdyssana, jonka ensimmäisen sanan viimeinen kirjain on e. Eli esimerkiksi täytekakku tai kirjekuori. Mutta sitten on myös tapauksia, joissa on ihan joku muu vokaali, joten tääkään ei ole mikään varma sääntö. Mutta miksi suomen kielessä on sitten tällainen omituinen ilmiö, kun me muuten lausutaan just niin kuin me kirjoitetaan? Loppukahdennus johtuu siitä, että jotkut vokaaliin päättyvät sanat on aiemmin loppunut konsonanttiin t, h tai k-äänteeseen, mutta tämä on aikojen saatossa tippunut pois kirjoitetusta muodosta, mutta on jäänyt vielä puhuttuun muotoon. Jos sun pää on nyt pyörällä ja susta tuntuu, että sä et ikään tule muistamaan, milloin käyttää tätä loppukahdennusta, niin ei hätää. Sä voit vaan sanoa, että sä oot Porista. Nimittäin loppukahdennusta ei juurikaan esiinny Porin seudun murteissa, eikä kaakkoismurteissa tai osassa lounaismurteita. Ja mä haluan jättää teille tähän loppuun yhden arvoituksen. Kuuntele tarkkaan. Täytyypä tästä lähteä kotiin, sanoo Jaska ja lähtee kotiin. Eli täytyypä tästä lähteä kotiin, sanoo Jaska ja lähtee kotiin. Eli miksi tässä lauseessa nämä kaksi sanaa, lähtee ja kotiin, kirjoitetaan aivan samalla tavalla, mutta lausutaan eri tavalla? Jos sä oot suomalainen ja hoksaat, niin älä kerro vastausta. Kaikki muut, kirjoita sun arvaus kommentteihin. Moikka!